Ja sen lisäksi sitten tuo HKV on tilasto ykkönen saamus viime vuoden pronssijoukkue. Ja Rantalta Elle Tammeren Pyrit on tämän saaneen viime vuoden ykkönen. Puolustaa kultametallia. Hyvin siellä mennään kuitenkin ulontarantaa, eli Espoon Tapioiden Saara Keskitalo aloittaa Satu Nissilä kakkososuudella ja kolmososuudella lähtee sitten Mette Kerkman. Nyt sitten tuolta sisiltä tullaan sitten keskitilantoja, tullaan erittäin vahvasti siellä Helsingin kisavaikkojen joukkue siirtyy kärkeen talousuudella. Heidi Panikka tuo viesti ja kerran Kruutti lähtee heitä sitten nakkurina ja siinä sisällä on Tampereen Pyrinen joukkue ja Tampereen on ollut vaikeuksia tuossa viimeisessä vaihdossa valitettavasti. Hyvin tulee sitten HKV, hyvin tulee myös ulontarantaa Espoon Tapiat. HKV kestää loppuun saakka, heille erävoitto, Espoon Tapiot kakkosena, Tampereen Pyrintö kolmantena, 48-50 näyttää kenttäkään.